Hei. Nämä on Tuomo Lindgrenin sormet. Olen Harjavallan seurakunnan kappalainen. Tarkoitus on sormia apuna käyttäen kertoa 10 käskystä. Tämä on vähän niin kuin rippikoululaisia varten suunniteltu tällainen muistamissääntö. Eli sormien lukumäärä auttaa palauttaa mieleen, mikä käsky on kysymyksessä. 1. Minä olen Herra sinun Jumalasi. Sinulla ei saa olla muita jumalia. On siis vain tämä yksi Jumala. 2. Älä käytä väärin Herran Jumalasi nimeä. Ensin tässä vähän niin kuin sormet vala-asentoon. Ja sitten ristiin. Näinhän tehdään, kun valehdellaan. Älä vedä Jumalaa mukaan sinun valheisiisi. Sitten 3. Otetaan siihen tämä toinen sormi. Pyhitä lepopäivä. Pyhäpäivänä tullaan tietysti kirkkoon Jumalan palvelukseen. Tämä polvistuu nämä sormet Jumala edessä. 4. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Yes, sir. 5. Älä tapa. Käsi menee nurkkaan. Älä tapa. 6. Älä tee aviorikosta. Avioliitossa sinulla on vain yksi puoliso, ei viittä. 1. Älä varasta. Se on 7. Älä varasta. 8. Älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi. Tarvitaan suodattimet suun eteen, jotta emme valehtele, emme puhuisi tyhmiä tai loukkaavia sanoja. Suodattimet suun eteen, mielellä jo ennen. Sitten 9 ja 10 tässä otetaan yhteen. Älä tavoittele lähimmäisesi omaisuutta, puolisoa, työntekijöitä, karjaa tai mikä hänelle kuuluu. Älä tavoittele tai himoitse tai ahnehdi niitä itsellesi. Tässä oli käskyt, 10 käskyä. Morjes.